Moikka ja tervetuloa Slowly Spoken Finnish videolle. Ja tämä kanava on Easy Finnish ja mun nimi on Jarno. Mä oon Jarno ja hienoa, että olet täällä. Ja tänään minä haluan puhua hieman tämä termi oppimisen kiertokulku. Eli voidaan myös puhua elämän kiertokulusta. Asioita syntyy, asioita kuolee. On kiertokulku elämässä. Joku syntyy, joku syö toisen ja niin päin pois. On kiertokulkua. Mutta myös kielen oppimisessa olen huomannut sen, että on myös kielen kiertokulku. Kielen oppimisen kiertokulku. Mitä tämä tarkoittaa? No tämä tarkoittaa sitä, että kun olemme tavallaan primääritasolla, eli on ne alkuasiat, ne ensimmäiset asiat kielen opiskelussa, niin ne ovat sellaisia asioita, jotka ovat pysyviä, jotka tulevat olemaan aina siellä omassa repertuaarissa, mutta ne monet A1, A2-tason asiat, mitä tavallaan opitaan, niin ne unohtuvat. Ja tässä kiertokulussa, niin niitä asioita poistuu sinun mielestä yleensä. Ihmiset, me unohdetaan asioita. Me unohdetaan yksinkertaisia sääntöjä, yksinkertaisia sanoja. Vaikka me olemme ne opiskelleet, vaikka me olemme käyttäneet niitä sanoja, mutta jostain syystä tässä kiertokulussa niin tahtoo ne asiat unohtua. Ja tämä on minun mielestä mielenkiintoista, että olen miettinyt sitä, että täytyy tietty määrä olla sitä toistamista, toistoja, tietty määrä toistoja, että ne sanat ja asiat siinä kiertokulussa pysyvät siellä tässä hetkessä. Eli ne asiat ovat aina. Opettelet jotain siellä alussa, niin sitten se on siinä sinun niin kuin tässä hetkessä ja myös tulevaisuudessa. Mutta sitten taas tietyt asiat ne unohtuu. Ne lokeroituu ehkä jonnekin tänne passiiviseen sanavarastoon. Ne ovat siellä ja niistä ei ikinä tule aktiivisia. Paitsi jos se inputti on paljon ja se outputti on myös paljon, että myös ne sanat ovat siinä kiertokulussa. Ne tulevat, ne menevät, ne tulevat, ne menevät. Ne ovat välillä poissa ja välillä ne tulevat. Ne syntyvät niin sanotusti uudelleen aina. Ja pitää myös ymmärtää se, että voi myös käydä niin, että ne kielet, joita sinä osaat, niin ne myös hieman blokkaa toisiaan. Esimerkiksi minä huomasin tässä joku päivä, että joku sana englanniksi, joku sana ranskaksi, niin tiesin, että tiedän kummatkin sanat, mutta en sit vaan muistanut. Ne olivat tässä kielen oppimisen kiertokulussa, niin ne olivat poistuneet jonnekin. Mutta sitten taas jouduin hakemaan ne sanat, katsomaan kännykästä sanakirjasta ja etsimään ja käyttämään vähän tekoälyä ja niin päin pois. Että ai niin, okei, tää oli tää. Tämä oli tämä, joo. Nyt mä muistan taas. Mutta on tosi mielenkiintoista se, että joskus jotkut asiat ovat todella selkeitä. Ne on niin kuin, että joo, mä ymmärrän tämän. Tämä on ihan selvä. Mutta sitten tässä kiertokulussa
niin ne eivätkään ole selviä. Ne häviää, ne menee pois jonnekin. Ja se on jotenkin outo asia. Ja mä uskon siihen, että meidän täytyy vaan mennä ja tehdä sitä työtä paljon. Aloittaa se, jatkaa ja se menee tietyn näköistä ympyrää koko ajan. Tuntuu, että taas palataan alkuun. Ai niin, okei. Mikä se olikaan tämä juttu? Ai niin. Eli meidän täytyy hyväksyä se meidän tavallaan myös inhimillisyys ja se, että me emme ole täydellisiä ja mennä sen mukaan, että emme ole täydellisiä ja hyväksyä se, että minä epäonnistun enkä minä tee parasta. Hyväksyä se ja tehdä sen mukaan. Eli vähän ajatella niin, että kun meillä on aita, niin menemme sieltä, mistä aita on matalin, mutta emme tarkoituksella. On sanonta, että mennä sieltä, mistä aita on matalin, niin päästä niin kuin helpolla, että kaikki asiat on helppoja. Mutta tavallaan tietoisesti, eli tietoisesti hyväksyä se, että mennä sieltä, mistä aita on matalin, niin hyväksyä se epätäydellisyys. Hyväksyä se, että minä epäonnistun. Mutta ei antaa estää sen, että ettetkö sinä tekisi jotain. Jos ajatellaan, että ajattelet, olen huono, en osaa, en tee, niin päästä siitä ajatuksesta pois ja ajatella, olen huono, okei, olen vähän huono, mutta teen silti. Teen kuitenkin jotain. Elikkä meidän pitäisi jollain tavalla saada semmoinen, niin kuin, rikkoa se illuusio siitä, että jotenkin kaikki on jotenkin niin täydellistä ja kaikki menee hyvin ja kaikki on siellä niin kuin parhaassa potentiaalissa, kompetenssi on niin kuin huipussaan. Enemmänkin, että niin kuin tehdään, niin mä uskon, että tässä kielen oppimisen kiertokulussa niin se jollain tavalla hakee sen tasapainon ja balanssin, että sinä onnistut, vaikka sinä olet välillä huono, epäonnistuja, et osaa jotain täydellisesti, etkä oikein hyvinkään, mutta sinä yrität. Mutta se, että se ajattelu olisi laajaa skaalaa, että sinulla olisi laajan skaalan ajattelumalli tässä kielen oppimisen kiertokulussa. Että ymmärtäisit sen, että asioita poistuu, kaikki ei ole täydellistä, mutta siitä huolimatta minä menen eteenpäin. En lopeta, vaan teen jotain. Ja miettiä sitä aikaa kanssa, että joo, nyt mä en ole opiskellut suomea kuukauteen, mä lopetan sen. Mutta yrittää ajatella sitä, että okei, no ehkä mä jossain vaiheessa taas vähän katson ja ehkä opiskelen. Yrittää pitää niitä asioita siellä. Et jos tänään sinä puhut suomea tosi hyvin, tai mitä kieltä tahansa, ei ole väliä. Jos et kuukauden päästä tai 2 kuukauden päästä puhukaan enää niin hyvin, koska et ole käyttänyt kieltä tai et ole halunnut opiskella tai olet tehnyt jotain muuta, niin 2 kuukauden päästä niin hyväksyä se asia, että okei, että se kuuluu tähän kiertokulkuun, että tämmöistä se välillä on. Et en vaan välttämättä sitten pysty tekemään täydellisesti ja keskittymään. Annoit 100% tälle kielelle, mutta nyt tuli tauko, et ole opiskellut paljon, niin et ole niin hyvä, mutta hyväksyä se ja ymmärtää, että se kuuluu tähän. Mitä tahansa
me voidaan ajatella, että kun jollain tasolla me saavutetaan sellainen joku taso, ehkä just se, että ollaan päästy niistä alkeista, että ollaan saavutettu sellainen keskitaso, niin silloin voisi ajatella, että kun alat opiskella uudestaan jotain, teet uudestaan asioita, niin se tulee vähän niin kuin lihasmuistista. Eli sinun lihakset, sinun kaikki lihakset, sinun kroppa muistaa sen. Tulee vähän niin kuin lihasmuistista. Että okei, tämä Espanja olikin tämmöistä. Ai niin, Espanjassa oli nämä. Okei. Suomen kielessä 15 erilaista taivutusmuotoa. Okei, kyllä se tästä. Mutta aluksi sun täytyy tehdä jonkunnäköistä työtä, että sä pystyt aina aloittamaan vähän niin kuin polkupyörällä ajaisit uudestaan, että tää tulee vanhasta muistista. Uskon, että ajattelumalli, että se meidän kielen oppimisen kiertokulku, niin että ymmärtää siinä, että niin kuin se menee eteenpäin, mutta siellä on erilaisia tasoja, jotka vaihtelevat. Voit tuntea olevasi todella hyvää ja tunnet, että sinun kompetenssi on aivan niin kuin uskomattoman hyvä. Mutta sitten taas ymmärtää se, että okei, en olekaan aina hyvä, en onnistunut. Mutta estää tämmöisellä laajan skaalan ajattelulla, estää se, että sinä et lopettaisi jotain taitoa tai jotain, mitä sinä olet aloittanut. Mutta tällaisia asioita meidän vähän pitää niin kuin punnita aina, että teenkö jotain tai onko tästä hyötyä minulle. Mutta kuitenkin tietää se, että jos jotain pikkusen tekee joka päivä, joka viikko, niin se aina kasvaa ja kasvaa sinne tulevaisuuteen. Ja ymmärtää se, että jos ei tee edes vähäistä, niin se laskee. Taso laskee koko ajan. Ja sama myös omassa äidinkielessä, meidän omassa äidinkielessä. On tutkimuksia siitä, että esimerkiksi nuorilla on todella kapea, ei ole laaja, vaan kapea sanavarasto, jos he eivät esimerkiksi lue tai käytä kieltä erilaisissa tilanteissa, niin silloin se voi olla todella kapea. Ja se voi olla ongelma sitten taas työelämässä ja muualla tulevaisuudessa, jos ei tiedäkään oikein, että miten asioita esitetään tai miten asioista puhutaan, niin se voi aiheuttaa sellaista, että voi tuntea, että en osaa mitään, vaikka se onkin kiinni siitä, että sinun oman äidinkielen omaksumisen ja oppimisen kulussa on vaan sellaista, että sinä et ole tehnyt niitä askeleita ylöspäin ja opiskellut ehkä enemmän. Voidaan puhua vaikka niin kuin, että on slangia, puhekieli, mutta sitten esimerkiksi akateeminen sanasto, akateemiset esimerkiksi eri kielten pesukone. Niin esimerkiksi se, että se on vain siitä kiinni, että sinä et ole niitä asioita opiskellut. Ja lukemisen voima se on uskomatonta. Että jos sinä luet ja tutkit asioita, niin sinä sitä omaa kompetenssia ja tietotaitotasoa, niin sinä voit kehittää. Ei ole kyse siitä, että mä oon niin tyhmä, en mä osaa. Ei. Voit olla todella hyväkin, mutta voit joskus epäonnistua ja se on ihan normaalia. Voit olla joskus, ette tiedä kaikista asioista, mutta voit silti onnistua todella hyvin. Mutta se, että saada semmoinen hyvä taso, niin se vaatii tietenkin työtä. Mutta joo, jos tämä puhe meni liian nopeaksi välillä, niin voit
voit hidastaa ja niin päin pois. Mutta laita kanavatilaukseen, voit liittyä kanavalle, kommentoi. Ja mitä mieltä olet tällaista termistä kuin kielen oppimisen kiertokulku? Okei, pistä tonne mielipiteitä. Seuraavaan videoon. Moi moi!